Moikka, mä oon Turka Heikki Asemalapset ry:stä hankepäällikkönä bunkkeritiimissä, missä katusovittelu on meidän vanhin työmuoto. Moikka, mä oon Julia Saarholm. Mä oon kanssa bunkkeritiimissä katusovittelussa kouluttajana ja sovittelijana. Meidän tarkoituksena on kertoa vähän katusovittelusta ja miten se asemoituu tähän lakisääteiseen rikos- ja riita-asioiden sovitteluun. Eli tehdään tiivistä yhteistyötä lakisääteisen sovittelun kanssa ja meidän tavoitteena on kokonaisvaltaisesti kehittää lasten ja nuorten sovitteluita silleen, että ne vastaisi paremmin nuorten ja perheiden tarpeisiin kokonaisvaltaisesti ja että ne prosessit olisi vähän nopeampia. Ja tähän me pyritään sillä, että me koulutetaan kasvatusalan ammattilaisia sovittelijoiksi ja näin me saadaan ammatillista osaamista näihin sovittelukohtaamisiin ja sovitteluprosesseihin. Eli yleisesti katusovitteluun tulee keissit hyvin samalla tavalla kuin lakisääteisessä sovittelussa, eli poliisilta tulee suurin osa, voi tulla myös kauppakeskuksista tai kouluista esimerkiksi se sovittelualoite sovittelutoimistoon. Ja sitten siellä sovittelutoimiston työntekijä arvioi sen, että kun jokaisessa tapauksessa on aina vähintään kaksi sovittelijaa, niin arvioi sitten sen tilanteen mukaan, että sinne tarvii toiseksi sovittelijaksen vapaaehtoisen rinnalle katusovittelija sitten, joka on kasvatusalan ammattilainen. Ja sitten se itse sovitteluprosessi, niin se menee saman restoratiivisen menetelmän mukaisesti kuin lakisääteinenkin sovittelu, että siinä sitten katusovittelu tuo sitä lisäarvoa just ehkä tekemällä enemmän semmoista ennakko- ja jatkotyöskentelyä nuoren ja perheiden kanssa, että ennakkotapaamisia, seurantatapaamisia ja sitten hyvin usein esimerkiksi conferencing-menetelmän hyödyntäminen, että jos havaitaan, että jostain ammattilaisesta tai jostain tietystä tukihenkilöstä olisi hyötyä sille koko sovitteluprosessille, että olisi mukana niin kuin seurannan kannalta. Et esimerkiksi kouluissa tapahtuvia asioita on hyvä saada mukaan niin kuin kuraattoriin esimerkiksi. Ja sitten toki semmoisiakin tilanteita on, että jos siellä on selviä sovitteluohjaajan kautta meille, että siellä on myös vanhemmilla erimielisyyksiä, niin usein meitä on sitten 4 sovittelijaa, että me pystytään jakamaan sovittelu kesken myös sillä tavalla, että vanhemmat ja nuoret sovittelee hetken aikaa eri huoneissa ja sitten palataan taas yhteen. Kyllä. Niin sovittelu itsessään on ylivoimaisesti parhaimpia menetelmiä saada luottamusta nuoriin ja perheisiin sellaisissakin tilanteissa, että palveluverkostot on jollain tavalla katkennut ja nuori ilman palveluita ja sitten tulee rikosoirehtiva nuori tai uhri sovitteluun, niin ammattilainen pystyy ottamaan koppia. Eli me ollaan koulutettu muutamien vuosien aikana nyt paljon nuorisotyöntekijöitä, opettajia, kuraattoreita yhdessä sovittelutoimistojen kanssa. Kyllä. Eri alueilla on vähän erilaisia tahoja, ketä on koulutettu, riippuen siitä, että minkälaisia toimijoita alueella on ja ketkä haluaa siihen lähteä mukaan. Myös erilaisia järjestöjä, järjestötoimijoita on mukana. Joo. Etsivä nuorisotyö on varmaan ehkä yleisin, mutta mukana on ollut myös järjestyksenvalvojia ja kaiken näköisiä ammattilaisia. Sovittelualoitteet tulee meille aika samalla tavalla kuin lakisääteisessä sovittelussa. Eli me myös pyritään siihen, että me levitetään sitä tietoisuutta meidän toiminnalla, että lasten ja nuorten erilaiset konfliktit, riidat ja rikokset ohjautuisi mahdollisimman varhaisessa vaiheessa sovittelutoimistoihin. Ja sitten siellä sovittelutoimistossa sovitteluohjaajat pystyy arvioimaan sitä, että minkälaisiin tapauksiin olisi hyvä saada toiseksi sovittelijaksi kasvatusalan ammattilainen siihen prosessiin. Ja alueellisia eroja löytyy, eli joissain alueilla sitten myös poliisi voi ohjata suoraan katusovitteluun asioita ja joissain kunnissa esimerkiksi toimitaan hyvin kauppakeskusympäristössä sillä tavalla, että kauppakeskuksissa tapahtuvista pienistä rikoksista niin suoraan saadaan tieto katusovittelijoille. Et varsinkin Helsingissä on paljon semmoisia sovittelu tullut poliisilta, mihin on pyydetty sitten aika nopealla aikataululla, kun tiedetään, että nuorten joku konflikti on leviämässä. No se, mitä katusovittelu tuo lisäarvona ehkä sovittelu, niin on se nopeus ja ammatillisuus ja sitä kautta palveluihin kiinnittäminen uudelleen eri nuoria ja perheitä. Ja sitten toi conferencing-sovittelu on
on semmoinen, mitä pystytään hyödyntämään, eli saadaan semmoista sosiaalista kontrollia tai positiivista kontrollia myös tilanteisiin, mitkä tapahtuu kouluissa, eli sovittelussa on mukana sitten opettajia, kuraattoreita, rehtoreita, milloin ketäkin. Ja sitten ollaan muutenkin huomioitu erilaisissa muissa kuin kouluun liittyvissä sovitteluissa, niin että esimerkiksi samalla alueella asuvat nuoret, kun olivat paljon härvänneet kaikenlaista, niin sitten tajuttiin, että heillä on yhteinen jalkapallovalmentaja, joka sitten vahvasti vaikuttaa nuorten vapaa-ajalla, niin kutsuttiin esimerkiksi hänet mukaan sitten sovitteluun. Joo, katusovittelussa ehkä haasteellisinta on ollut tietenkin uuden työmuodon integroiminen yhteiskuntaa ja siinä sitten se Suomi on hyvin erilainen maa eri paikoissa, palvelurakenteet erilaisia, niin siinä on tullut haasteita ja sitten toki sitten se, että katusovittelijoiden työajan käyttö myöskin on joskus ollut vaikeaa niin kuin hyväksyttää jollain esimiehillä, jos siihen on mennyt useita tunteja, mutta ylipäätänsä mä koen, että nämä kuuluu meidän työnkuvaan, eri sosiaalityöntekijöiden tai nuorisotyöntekijöiden työnkuviin. Parasta on, että löydetään sellaiset katusovittelijat alueelta, jotka ymmärtää sen että mitä kaikkea siellä sovittelussa voi ilmetä sen pelkästään sen yhden konfliktin käsittelyn lisäksi, ja jotka näkee sen ympärillä tapahtuvan työn niin kuin osana omaa työtä. Et siinä kun ruvetaan luomaan suhdetta nuoreen jo esimerkiksi ennakkotapaamisissa, ja sitten sovittelun kautta saadaan luottamusta ja voidaan seurantatapaamisia pitää ja muita, ja sitten saadaan ikään kuin sitä asiakkuutta siirrettyä sit sinne omaan organisaatioon, niin silloin siinä oikeastaan niin kuin yhdistyy eri toimijat. Myös sitten se, niin kuin semmoinen nopeus ja semmoinen tietynlainen piilorikollisuus saadaan kanssa katusovittelun kanssa, eli tämä mun paita muun muassa niin on kahden tytön seinäpiirustus alun perin, ja jos mentäisiin normaali rakenteiden mukaan, niin sinne se piirustus olisi jäänyt ja tytöt lähteneet kotiin, mutta kauppakeskuksen kanssa yhdessä nopeasti selvitettiin asia ja lopputulos oli hauska. Ja katusovittelijat muutenkin tunnistaa niin kuin omassa työssä, kun kohtaa nuoria eri ympäristöissä, niin niitä nuorten konflikteja ja riitoja on paljon varhaisimmissa vaiheissa, kuin sitten taas se, että milloin se sitten päätyy esimerkiksi rikosprosessiin tai sovittelutoimistoon, niin saadaan nyt sitä kautta myös, kun levitetään tätä tietoisuutta, niin saadaan niitä sovittelun piiriin vähän varhaisemmin. Mitäs me sitten erotaan sitten lakisääteisessä sovittelussa, niin meidän koulutus on hieman lyhyempi, eli meillä on oletusarvona se, että työntekijät on perhetyöntekijöitä ja tehnyt perheneuvotteluita ja niin päin. Ja sitten kun me sovitellaan pääsääntöisesti vapaaehtoissovittelijoiden kanssa, niin heillä on sitten taas siihen sopimuksen kirjoittamiseen enemmän koulutusta ja he pystyvät ottamaan vastuuta ja toimivatkin itse asiassa usein mentorsovittelijoina alkuvaiheessa katusovittelijoille. Kyllä. Ideana onkin just se, että siinä yhdistyy niin kuin erilaiset osaamiset, että vapaaehtoissovittelijoilla on pitkää kokemusta restoratiivisesta sovittelusta ja sopimuksista ja rikosprosessista ehkä enemmän kuin sitten taas katusovittelija tuo sen ammatillisen osaamisen ja sen, että pystyy huomioimaan kokonaisvaltaisemmin sen nuoren tarpeita myös sen sovittelun jälkeen. Ja se, miten sitten optimitilanteessa niin ihan konsultointi ja tämmöinen yhdessä niin kuin pohtien, mikä tapaus sopisi hyvin katusovitteluun, niin mä uskon, että pystytään antamaan myös sovittelutoimistolle ja vapaaehtoissovittelijoille niin kuin sitä meidän osaamista, myös ehkä pelkästään seurantatapaamisessakin. Kyllä. No nämä on sitten tämmöisiä syitä, mitä me silloin mietittiin. Me käytiin Norjasta hakemassa tätä mallia 2011 jo ja meillä on edelleenkin Suomessa usein riskinä se, että joku rikosilmoitus seisoo hirmu pitkään pöydällä, jos on ruuhkaa ja kaikkea, niin nuorten elämä on sellainen, että jos siihen teosta menee liian pitkä aika siihen, että sitä pääsee selvittämään, niin siinä kerkeä tapahtuu paljon asioita ja välttämättä edes muisteta koko tilannetta enää, jos se tulee vuoden jälkeen. Eli pyritään nopeuttamaan nuorten sovitteluita.
Silloin kun aloititte tuossa Kampin kauppakeskuksessa, niin silloin sitä pyrittiin just saamaan niin kuin alle 15-vuotiaiden kauppakeskusympäristössä tapahtuvat asiat nopeasti vartijoiden kautta niin kuin suoraan katusovittelijoille silleen, että se oli poliisin tiedossa olevaa toimintaa. Ja nyt sitten, kun tämä on laajentunut valtakunnalliseksi ja yritetään niin kuin sitä verkostotyötä tiivistää sillä sovittelutoimistojen ja poliisin ja kasvatusalan ammattilaisten välillä, että saataisiin sitä kokonaisvaltaisesti nopeutettua. Että huomataan ne konfliktit ja saadaan ne sitten sovittelun piiriin. Ja sitten katusovittelu on niin kuin, tai sovittelu on ylivoimaisesti paras mun hyödyntämä menetelmä saada kontaktia nuoriin, eli 31 vuotta tehnyt erityistä tukea tarvitsevien nuorten ja perheiden kanssa töitä, niin usein juuri semmoiset, jotka on vähän niin kuin saanut liikaa viranomaisten huomiota, semmoiset nuoret ja perheet, niin heihin saa älyttömän hyvän kontaktin juuri sillä puolueettomalla sovittelijan asemalla. Että se on... Joo, kun ei lähdetä niin kuin syyllistämään, vaan enemmänkin kuuntelemaan ja usein se myöskin, että sitten niin kuin, että kuunnellaan niitä nuoria ja rajataan tarvittaessa sitten niin kuin aikuisten ääntä niissä sovitteluneuvotteluissa, niin usein nuoretkin sitten jaksaa oikeasti kertoa niistä asioista ja saa tilaa. Ja sitten jos on paljon sovitteluita tai paljon rikoksia, niin välttämättä kun pystytään hyödyntämään sitä sovittelun semmoista interventiota, niin saadaan siihen nuoren ympärille paljon enemmän tukitoimia kuin mitä se yksittäinen sovittelu olisi. No, tämä on sun heini. No, hyvä katusovittelija, ylipäätään niin kuin hyvä sovittelija, niin on rauhallinen, osaa antaa niitä hiljaisia hetkiä, ettei täytä omalla puheella sitä tilannetta, vaan tukee sitä, että ne nuoret itse siinä alkaa puhumaan, ymmärtää nuoruuden ikä- ja kehitysvaiheita, että osataan myös välillä vähän niin kuin tulkata siinä sovittelussa sitä tilannetta. Että ollaan monesti esimerkiksi tilanteissa, missä on useampi nuori, ja jos vaikka asianomistaja on aikuinen, niin nämä nuoret saattaa esimerkiksi vähän hihittää siinä sovittelussa, jolloin sitten asianomistaja saattaa turhautua. Ja silloin voidaan vähän niin kuin suoraan vaan kysyä siinä, että no jännittääkö teitä nyt? Ja sitten ne osaakin sanottaa sen, että no joo, jännittää, että sen takia tässä vähän niin kuin käyttäydytään näin, ja silloin myöskin se ei sitten tule sitä vastakkainasettelua aikuisten ja nuorten välillä, kun ymmärretään tämmöisiä tilanteita. Mm. Ja aika paljon mä oon hyötynyt sitten tämmöisestä entisestä ammatista, mitä mä oon tehnyt pitkään, eli mä olin erityisopettajana toistakymmentä vuotta, niin tämmöiset erityispiirteet nousee myös hirmu usein niin kuin merkittävään osaan rikosoireidinnassa tai sovittelu niin kuin siinä tilanteen vaikeudessa, että jos siellä on autismin kirjo tai keskittymisvaikeuksia tarkkaavuuden säätelyn kanssa, niin sit niiden huomioiminen on hirmu tärkeää, ja niissä pystyy kyllä ammattikasvattajat usein auttamaan sitten vapaaehtoissovittelijaa. Kyllä. Ja sitten on verkostotyötaitoinen ja esimerkiksi niin kun pystyy sillä tavalla niin kun rinnalla kulkemaan, että kun huomaa jonkun tarpeen tai että jää vähän sovittelun jälkeen kyselemään, että mitä kuuluu ja ehkä tapaa. Ja jos siellä on jotain tarpeita, niin tietää sit palveluverkostoista ja muista, että minne voisi lähteä niin kun saattamaan tätä nuorta tai vanhempia ja pystyy olemaan siinä rinnalla. Ja sitten ihan sovittelutoimistoille kanssa, niin mitä enemmän sinne tulee katusovittelijoita sovittelijoiksi, niin sitä laajemmin niin kun tiedetään sen hetkinen tilanne kunnassa, kaupungissa, mitä palvelurakenteita on ja miten ne toimii ja miten niihin pystyy sitouttamaan paremmin asiakkaita. Sovitteluun ohjautuu asiat. Niin, ne ohjautuu. Ohjautuu. Miksi mä en saa aloittaa kalvoa, koska tää on sun kalvo? Otetaanko mitään kalvoa uudelleen? Otetaan. Sä voit vaihtaa se kalvo ja alkaa puhumaan siitä. No niin, jatka vaan. No, konfliktit ohjautuu sovitteluun yksinkertaisesti esimerkiksi soittamalla alueen sovittelutoimistoon. Sitten jos nuori tai perhe on poliisikuulusteluissa, niin siellä voi toivoa oman asiansa ohjaamista sovitteluun, ja sitten voi myöskin niin kuin levittää sitä tietoisuutta eri
eri verkostoissa siihen, että osoittaisi ylipäätään tukea nuoria perheitä siinä, että voivat olla sovittelutoimistoon yhteydessä. Ja esimerkiksi kouluista, niin jos koulussa on konflikteja, niin pyytämällä vanhemmilta lupaa, niin koulusta voidaan suoraan soittaa sovittelutoimistoon ja tehdä sovittelualoitteita. Ja näitä on monia väyliä. Ja sitten näissä koulukiusaamistapauksissa, mitä ollaan tehty, niin meillä on itse asiassa jo toista kymmentä varmaan sovittelu, mitä ollaan ohjattu koulujen kanssa yhdessä, missä on koululla ja huoltajilla on luottamuspula, niin ollaan sovittelutoimistossa sitten selvitelty niitä. Tässä on meidän niin kuin sovittelijat, ketä meillä on, ja yhteystiedot. Ehkä voitaisiin itse asiassa yksi tarina kertoa vielä esimerkki, mikä oli esimerkiksi meidän ensimmäinen yhteinen tapaus. Joo, itse asiassa se onkin monen vuoden takaa. Mä olin itse silloin töissä vielä sovittelutoimistossa, eli olin sovittelun ohjaajana siellä, ja meillä oli yksi nuori, joka oli tulossa jo kuudetta kertaa sovitteluun. Sillä oli paljon erilaisia uhkaus- ja väkivaltarikoksia, sillä että niissä oli aina eri uhri kylläkin, ja hänellä oli erilaisia sitten tämmöisiä sovittelulopputuloksia, että oli työkorvaustakin joissain tapauksissa, oli sitten jossain vahingonteoissa, mutta ei oikein niinku suoriutunut niistä, että ehkä vähän juksas siinä, että on käynyt tekemässä ja ei ollut käynyt tekemässä niitä työkorvauksia, ja sitten aloitettiin sitä yhteistyötä enemmän katusovittelun kanssa, ja sitten soitin Heikille, että nyt olisi tämmöinen niin kuin nuori, joka voisi hyötyä siitä, että sä tulet toiseksi sovittelijaksi. Ja se taisi olla se kuudes sovittelu siinä kohtaa, kun tulit mukaan. Niin. Joo, mentiin sitten, kun poika ei tullut ennakkotapaamiseen, niin ilmoittelin, että mennään kotiin. Ja niin me sitten mentiin ja siellä se poika sängyssä meille naljaili. Saatiin kumminkin juteltua se tunti puolitoista siellä, ja poika suostui tulla sovitteluun. Itse asiassa silloin vielä päällä pari muuta keissiä, mistä toinen tuli vielä sovitteluun. Eli yhteensä 7 sovittelua saatiin soviteltua, missä mä olin 2 viimeisessä mukana. Ja olisiko tästä 4 vuotta aikaa, niin edelleen poika pitää meihin yhteyttä. Ja käydään silloin tällöin moikkaamassa ja syömässä. Eli silleen ne sitoutuu ihmeellisesti ihmisiin sovittelun kautta. Kyllä. Ja ehkä erona niihin aikaisempiin sovitteluihin, niin näissä sitten, mihin tuli katusovittelijan mukaan, niin sitten sitä seurantaa tehtiin paljon tiiviimmin näiden sovitteluiden jälkeen. Varmistettiin, että ne, mitä sovittelussa on sovittu, niin kädestä pitäen, että ne myös toteutuu, mitä siinä sitten oli sopimuksissa. Ja tosissaan edelleen yhteyksissä ollaan nuoreja. Ja siinä oli paljon myös vanhemman tukemista, että huoltaja oli aika väsynyt siinä, että aika paljon keskusteluita myös tämän huoltajan kanssa. Joo, ja tämä myös sisälsi tämä tapaus, niin kuin tämmöisiä erityispiirteitä, mistä puhuttiin aikaisemmin, eli siellä oli ihan tämmöisiä synnynnäisiä vaikeuksia nuorella, ja niillä oli aika pitkät ja isot vaikutukset, mitä sitten pystyttiin myös työstämään pojan ja perheen kanssa. Kyllä. Joo. Sitten voisi ehkä toisenkin esimerkin, vähän tuoreemman esimerkin kertoa, että me soviteltiin tämmöinen nuorten välinen seurustelu, kumppaneiden välinen asia, mikä oli kestänyt useita vuosia, että siinä oli kyse niin kuin painoamisesta ja somen kautta erityisesti tapahtuvista uhkailuista ja muista. Ja siinä oli ennakkotapaamiset ja sovittelu, ja sen jälkeen sovittiin heti, että pidetään myös seurantatapaaminen. Ja tässä jo sen seurantatapaamisten välissä niin ilmeni, että se tilanne edelleen niin kuin jatkuu, ja siinä tehtiin sitten semmoisia interventioita, että katusovittelija tapasi poliisin kanssa näitä molempia osapuolia sen seurannan välissä niin kuin erikseen. Ja sitten ruvettiin pitää, se oli itse asiassa kesäaikaa, niin kesän jälkeen sitten näitä seurantatapaamisia. Ja nekin meni aika, haluatko sä kuvailla niitä? No, se oli niin kuin 0-100 kiihtymistä, ja se oli ensimmäinen kerta, kun mä kuulin, että poliisi sai tappouhkauksen nuorelta. Että se oli aika räväkkä mimmi niin sanotusti. Ja,
Ja alun perin ei halunnut edes tavata meitä, mutta sitten sä laitoit sille vaan viestiä 2 tai 3 kertaa ja sitten loppujen lopuksi sieltä tuli viesti, että vieläks haluatte tavata. Ja... Sitten me nähtiin ehkä noin niinku kerran viikossa nimenomaan tätä, joka oli epäilyn asemassa ja pikkuhiljaa ne sit tähän uhriin kohdistuvat teot, niin ne loppui siinä. Me jatkettiin tapaamisia ja ei ollut minkäänlaisin palveluiden piirissä tämä nuori, niin siinä pikkuhiljaa sitten me tehtiin yhteistyötä niin kuin eri toimijoiden kanssa. Siinä oli sosiaalityötä ja poliisia ja tota niin, niin, nuorisoasemaa ja lastensuojelua ja jälkihuoltopalvelua. Joo, et saatiin pikkuhiljaa, se oli sitten ehkä noin sanottaisiko, että puolisen vuotta näiden niin kuin sovitteluprosessin päättymisen jälkeen rakennettiin sitä luottamusta ensinnäkin siihen nuoreen ja sitten saatiin tarvittavien palveluiden piiriin, minne ei ollut vielä päässyt siihen mennessä. Joo, ja somen kautta se yhteydenpito näihin nuoriin on hirmu helppo ja yksinkertaista, että me käytetään pääsääntöisesti niin kuin Snappia, Instagramia, WhatsAppia ja ne vastaa tosi hyvin ja sieltä saattaa tulla avunpyyntöjä viikonloppuisin, mikä on sitten kuka milloinkin lukee työpuhelinta, niin pystyy vähän rauhoittelemaan ja sanoa, että nähdäänkö maanantaina. Kyllä. Ja monesti perustetaan semmoisia ryhmiä, missä on monta aikuista, että joku ainakin vastaa sitten. Niin näitä ryhmiä itse asiassa perustetaan paljon semmoisissa nuorten välisissä konflikteissa, missä on monta osapuolta. Kyllä. Eli että pystytään keskustelemaan niiden kaikkien kanssa samaan aikaan tarvittaessa jossain vaiheessa ja vahtimaan ja katsomaan, että kaikki menee ok. Joo, kyllä. Varsinkin just näissä, että kun sovitaan jostain seurannasta, että ehkä nähdään jotain nuorisoporukkaa sitten niin kuin sovittelun jälkeen, niin heidän kanssaan on tällainen ryhmä hyvin usein. Kiitos tästä. Kiitos tästä. Saa soitella. Julialle. Ja Heikille myös. Ja Virpille. Ja Hunelle.